Moi moi! Morjesta! Joulupukki tuli taas! Taas tuli pukki! Pukki tuli! No niin, joulupukki tuli. Pukki on iloinen Pukki on iloinen, pukki on niin iloinen. Joo, pukki on iloinen täällä, on pukki iloinen täällä ja se olisi sitten toisteksi viimeinen päivä, kun pitää lähteä pukin kiehtiä. Joo, se olisi pukin päivä huomenna ja katsotaan taas lahjasäkkiä, mitä siellä on. Tässä on kiirettä pitää, katsotaan miten pukki kerkiää huomenna tulemaan, kun pitää lahjat olla, pitää lähteä jakaa lahjoja, niin miten se kerkiää tulemaan, sitten joutuuko tontut paikkaamaan joulupukkia huomenna kalenterin luukun avaamisessa, mutta katsotaan sitten. Toisteksi viimeinen kalenterin luukku, se aukeistaan. Jee, se on auki sieltä vaan. Ja seuraava, mitäs tätä sitten tulee? Ai. Pukki jepi, luukut auki, näin se repii vaan. Tästä se repii näin, luukut auki, pukki jepi. Pukki jepi kalenterista, luukut auki vaan. Näin se jepi ne auki vaan. Kaikki tää kolmas luukku. Mitä se tarkoittaa? Oi! Tarkoittaa sitä, että pukki sai suklaata. On hyvä. Moi. Pukki on iloinen. Joo, morjesta vaan kaikki lapset ja lapsenmieliset. Pukki on täällä taas. Teidän ilonanne vaan on pukki. Mistäs pukki nyt aukaisee yhden luukun tästä? Hetkinen, tää onkin omituinen kalenteri, jos tästä puuttuu. Mistäs tästä puuttuu se? Nyt se löytyi. Siinä se on. Mitäs siellä tulee? Ei mitään. Tyhjä. No niin, siellä tommonen pesuskarhu. Eiku mikä toi on, tommonen joku orava siellä on. Tällainen oli pukin. Pidetään noi kalenterit tänne pukin konttiin ja pukin säkkiin takaisin. Ja pukki kiirehtii askareisiin, että saadaan huomennakin sitten. Jos kerkiä, niin tulee tähän kalenterijutskaan. Ai tuleeko tonttu tekemään pukin puolesta, kun pukki on kiireinen mies. Pukki on kiireinen. Katsotaan, että onko se muori laittanut kahvia. Ja olisiko tontut leiponut tuohon sitä torttua. Pukki saa torttua ja ei tiedä, vaikka pukki sen suukon sais. Ei muuta kuin pukki saa suukon vain. Nyt se on mentävä. Ei muuta kuin se on lähettävä sanomaan, että huomiseen kaikki lapsenmieliset ja lapset, huomiseen. Se olisi jouluaatto huomenna. Hei.